No niin, ja niin kuin Katri Heluna laulaa Katson autiota hiekkaranta, niin siltähän siis autio on verrattuna noihin muihin härdelleihin, missä me ollaan pyöritty nyt. Täällä ei oikeastaan mitään missään. Tuolla ziljona kilometrin päässä näkyy jotain säkkejä. Ja sit tässä on pari. Välillä ei yhtään mitään. Tää on oikein rauhallinen mesta. Tätä tehdä pulahtamassa. Tulee vähän hytyä.